No niin. Romppasen Samuli, terve. Futsarikskin on kuuluu ja meitä tekee ensimmäistä kertaa. Mä laitan muuten tuota ääntä vähän hiljemmalle, musta tuntuu, että se kuuluu ehkä ihan pikkusen liian kovaa tuolta. No, mutta ei se mitään, nyt se on varmaan ihan jees. Tosissaan ollaan pelaamassa Nintendo-pelejä läpi ja meikäläinen selostaa. Mulla pitäisi olla jossain tuolla Peppi-kamera tai kamera nyt yleensäkin, mutta kun en nyt löytänyt sitä. Ehkä se löytyy ton muutoyhteydessä, mikä alkaa ensi viikolla. Ja siitä sitten. Yksin me pelataan, ei me haluta ketään nuupia tähän. Sitten lähetään ensimmäinen kenttä. Me itse pelannut joskus jo sikakauan aikaa sitten. Sen mä muistan, että olisiko se täällä ollut banaaneja. Ei, täällä oli tää yksi elämä. Siitä on sikakauan aikaa, kun mä oon viimeksi pelannut tätä. Mistä tää juoksee? No niin, sit lähetään. Sieltä löytyy Diddy Kongi. Nyt mä oon pelannut tätä joskus. Oi, tuolla oli tommonen. No en mennyt sinne päästä. Jaha, sinne meni sekin kaveri. Terve. Tämä niinku elokuvissa. Meks pitää itteni vielä pro-gamerin. Ainakin on joskus pitää. Kolla ensimmäiselle hirviölle tässä koko... Ui, ei me nyt banaaneja haluta. Nyt juostaan vaan läpi. Täällä on nää sotakongit. Mikäs toi on? Ja sieltä tulee uusi. Tää on eka kenttä, niin siellä on... Selvästi on juttu. Oh, mikä me saatiin? Sarvikuona. Joha, kyrä. Minne me mentiin? Jaa? No banaaneita. Onko nää chiquita banaaneja vai mitenkään banaaneja on? En tiedä. Banaaneja kuitenkin. Ui. Saatiin tuolla. Aika imba tää kaveri. Jes! Eka kenttä läpi. Siinä ei mennytkään turhaan kauan. Ja toiseen kenttään. Katsotaan mitä tästä tulee. Täällä sataa vettä selvästi. Mitä tää kiipee? Näin. Tää tosissaan meitsi on muuttamassa just Ouluun. En oo koskaan käynytkään siellä. Tuolla tommonen. No niin, mitäs tommosella tekee? Oon mennyt opiskelemaan sinne niin ja lopetin just StarCraft 2 peluun ja... Mitäs mitä? Yritetään päästä Donkey Kongin läpi, mutta se on vähän vaikeamman puoleista. Tää on niinku lastenpeli vielä. Tuota toi, mitäkään? Oho, mä etin keräilee. Noit voi niinku alkaa farmaa täällä. Okei. Mä miettimässä, pitäisikö alkaa pelaa jo alusta tätä peliä. Et kehtaa sitä laittaa mikään YouTubeen. On mennä aika karun näköistä meikäläisen pelaaminen. Me on niin valmis painaa resetti-nappulaa. Meet se ensimmäinen play-video. Ihan nappi. Ensimmäiset mitkä lie pahkasijat ja krokotiilit voittaa meikä. Pari kertaa on Donkey Kongi tehnyt itsarikin. Ihan maistuttaa. Mitäs tästä tulee? Tai pingos on. No niin. Syt lähetään. No, aina kun mulla on niin paljon aikaa kun... No ei mitään, mennään täällä näin. Kerätään kultaisia sarvikuonoja. Mitäkään näissä on? Voisi tehdä maailmanennätyksen tässä. Ei se mitään. Näitähän riittää. Ei varmaan tuu ihan heti pulloa. Mede. Älä nyt tippu sarvikuonoja. Parra. No, taidot ruostunut tässä elämän aikana. 300. No, jokaisen satasessa saa yhden elämän. No, sehän meni näppärästi 3 eläkkuu siellä. Niitä varmaan tullaan tarvii tässä pelaamisen aikana jonkun verran, jos tää taso jatkuu. No,
Ei oo mitään ihan helppoa. Kyllä tää varmaan helppoa on. On jos... Ei tää todellista. Ollaan pelattu 10 minuuttia, ollaan toisessa tasolla. No niin. Ei oo kyllä kaikki ihan ismot kasinot tänään. Miten se menee koko ajan tuonne? Ei mitään. Uutta yritystä. Uutta matoa koukkuu. Ei saa lannistua heti. Jolo. Sieltähän tää on toinen donkkari mukaan. Niin. Nyt ei kuolla tuohon kaveriin. Mä oon kuollut varmaan 5 kertaa. Just tähän mulla. Mä oon täällä kirjoimatta. Tulee vaan mieleen ilkeitä asioita tosta kaverista. Noniin. Se tulee tuo tähti. Moro. Mulla on kieli ihan keskellä suuta. On meinaa sen verran vaikea. Nyt ollaan aika lähellä, kun me saatiin tuo N-kirjaa. Vaan nopeesti loppuu. Sinne meni Seijonari. Kato, me päästiin loppuun. Ei me haluta, kun emme saatu nyt muitakaan kirjaimia. Kato, kun ne on iloisia. Päästiin videon läpi. Ei me näitten luokse jaksetaan mennä. Mä muistan, että no, ainakin skinin kun joskus pelat, ne oli ihan... Sanonko mistä? Ja? Kato, tuolla sai tuplatapon. Ja sit tämmöseenkin pääs. Yes! Mitäs tää on? Ilmapallo. Ei ollut iso tunneli tää. Kato kun pääs pitkälle. Tää kaveri lensi kun... Mitä tuolla on? Lensi kun NASAn astronautti. Sit mennään uudestaan. Meitä aika taitava. Me oltiin tässä kohti jo. Ei ollut. Ei minä ole panskuleita hakea, kun meinaat banaaneja on tää. Tossa on jatko. Tonne ihan tunnus tommonen. Nyt pitää vähän mikroa tarkemmin. Tommonen munapää tuolla. Ei se mitään. Ja sieltä! Romper pääsee taas yhden maan läpi. Katsos tuolla tommonen hirveen banaanikasa. Sinne varmaan me yritetään päästä. Ei braa, uimakentällä. Nää on aika siistejä grafiikkaa. Niinku siihen näin, nää on... Olisiko enää 15 vuotta vanhaa? Jotain semmoista. 90-luvun alkuahan se oli, kun tää... Se tuli. Ei ku uima. Tuolla on ilmapallo. No ajetaan se. Ei se katos! Siinä oli aivan varmasti ilmapallo. Mä katson oikeesti tää video. Siellä oli ilmapallo. Tää peli yrittää kusettaa. No ilmiselvästi piraajakaloja. Täällä oli tämmönen ja oikein. Toisen apinan messiin, niin ei. Niin ei näytä. No sinne meni se apina. En mä edes halunnutkaan sitä. Oi, tässä on tää. Oli näyttää alaspäin, mutta en usko sitä. Eikä haeta noin. Tätä varten. Jossain kato! Boksi! No niin, sit lähtee. Tuo kyytiin. Se ei mahu tähän. Tää kaveri on liian läski. Sinne meni se kala.
täällä oli jossain kentässä oli salari tolleen kun meni. Mä muistan sen. Se oli iso asia kun löysi kirina sen. Sinne meni. Vitsi. Ei mitään, sit haetaan tää meitsin sakkosaukko. Oho. Se ei halunnut olla kauaa meitsin seurassa. Jo ihan varmaan mentiin nokka edellä. Kato. Päästimme läpi. Jippika jee, motherfuckers. Mikä on barrel fights? Mennään tänne. Emme sitä pappaa. Wow dudes, my name is Funky Gong. Okei. Okay. Joo. Terve. Mä tänne. Se oli semmonen. Se oli kuin Aeroflotti. On muuten semmoisellekin lentänyt elämästä, että sanoin, että ei ollut mitään huonoimpia kuitenkaan, vaikka niinku ei sillä hyvä maine on, mutta kyllä mä sanoin, että se oli parempi kuin Sassi. Sassin lennot on ihan... No ihan kauhean. Tuolla on kuin teleportti jossain. Mä en ole lentänyt sen verran paljon tässä parin viime vuoden aikana. Voi kertoa Sassin lennot. No aivan paskoja. Jos ikinä saatte valita, älkää koskaan mennä Sassin lentoon. Paras lentoyhtiö Euroopassa voisi olla... Aha. Niin paras lentoyhtiö olisiko Euroopassa? Mä voisin sanoa Lufthansa. Jos niinku saa valita, niin kyllä mä Lufthansan lennolle menen. Minne se pääsee? Pääsees täällä? No niin, mä ihmettelin, että mistä tonne pääsee. Kato kun lähtee. Siihen kohtaan missä kuoltiin viimeksi. No se olikin kiva. Kato, siellä on joku banaanireitti. Kai siellä on jotain. Jaha. Saatiin mä semmonen tähtiutska. No ei saatu. Mä tiedänkin, miten tonne pääsee nopeasti. Kato kun lähtee. Nää muuten meinaa nyt tehdä semmoseen... Ihan vitun vittu. Semmosen... uuden matkustusmuodon. Tai ainakin meinaa testaa sen. Voisi olla meitsillä ainakin hyvä tämmöseen Donkey Kong-peluun. Tai siis semmosen, joka menee yli 1500 kilometriä tunnissa ja se on niinku semmonen putki, jos mennään. Vähän niinku siinä James Bondissa, vai mikä olikaan. Ainakin mä näin semmosen uutisessa. Mä oon kohta niinku ihan just... Pistä vähän suudelleen aloitus ja näyttää kaikille kuinka helkkari hyvä pelaamaan näitä pelejä. Mennäänkin kaikki ekalla kerralla. No en mä tiedä, onko niin sit mitään hauskaa, jos tekee niin joka kerta. Noniin, tää oli paha kohta. Siis, tässä oli ihan herkät kontrollit. Meitä on aina silleen, että lakaa 2 sekuntia, sit se menee. Sitä mä niinku testaan tossa joka kerta. Mitä, tossa saa joka kerta pari elämää, kun menee tämän Bahamasaarten kautta, vai mikä Banaanisaaret nyt onkaan. Kaikkein hauskinta, kun mä asun just Kaliforniassa, mitä 3 kuukautta, siellä yksi mimmi yritti pelaa tätä meitsi nauravaa vierestä koko ajan. Kun se pelas niin huonosti, niin meitsi pelaa ite tätä maakus. Sillit Strömbergin purkissa. Onnittelut sille, joka tietää, mistä toi vertaus on.
täytyy olla lopussa ja ollaan jo N-kirjaimen kohdalla. Oi taas näitä. Se on tommosia amppareita. Perhana. Mutta ei kyllä kuolla. Hommastakin alkoi saada suikusta. Niin tosissaan mulla on Ien just puhkes tuolta hampaasta ja äänti saattaa kuulostaa pieneltä mössöltä, mutta ei se mitään. Se on normaalia, meitä on ihan hengissä. Mitään. Siinä on Ien vähän tolleen päällä, niin se särkee aivan perhanasti. Jaha. No niin, meitsi alkaa mennä kuin ammattilainen täällä. No niin, katohan tätä. Oi, tänne takaa. Tää on vähän nopeampi. No niin. Nyt ollaankin varmaan ihan lopussa. Tuolla on banaani. Miten sinne pääsee? Pitääkö ne hyppiä tästä? Kato, saatiin toi G-kirjainkin tuolta. Mitäs tää? Ai tuolla oli jossain joku oikoreitti täällä. Niin tietenkin. Ei se mitään. Lähtii läpi tää. Täällä on joku mimmi. Candy Save Point. No sit mennään. Bossi! Täällä kaverilla on panskuin täällä. Oi nyt se alkaa pommi kovemmin. Tää menee kuin vanhalta mestarit konsanaan. Oi. Just kun pääs kehumaan. Kato. Jättibanaani. Silloin ei vielä Nintendo. Ei oo Chiquita-banaaneja, vaan nää on Nintendo-banaaneja. Ne ollaan jo toisella tasollakin. Jaha, tää näyttää vaaralliselta paikalta. Ei se mitään. Sit mennään. Mikä tää on? Sammakko! Terve! Mitä tää osaa tehdä? Hyppii korkealle. Mä nyt ollaan puolesvälissä. Saatko sammakko? Oi, sammakko takaisin! Ei sit tullu sammakko takaisin. Tuolla oli muuten joku tommonen julmuus. Sitä nyt yhtä ottaa. Ja äänikirjankin on kateissa. Se mitään, sit mennään. Exit! Nice! Kato kun se on iloinen. Tanssii kuin mikäkin. Vaikka paras frendi just kuoli. Ja se tulee takaisin, ootti täällä. Tää näyttää vaaralliselta. Sitten mennään. Ei ole kuultu vielä kertaakaan. Hyvä merkki. No se siitä sitten. Mä muuten näin, mä katsoin yhden videon Donkey Kongissa joku vähän aikaisin. Sattumoisin näin tämmösen jutun. Ihan sattumoisin, ihan oikeesti. Mä katsoin kun joku kiros tätä ja Redditissä oli viesti. Toi oli kuulemma kauhein kartta koko nuoruudessa, ja sit sen pääseekin tolleen. Ainoa cheatti, minkä mä tiedän tässä pelissä. Nyt me ollaankin niin sanottu pississä seuraavat pari jotain. Täällä on tämmösiä hyppyhämähäkkejä. Mitä ne nyt onkaan? Missä se uusi puoli näkyy, frendi? Terve, toveri. Ui, vähän näytti karulta tuo. Sit mennään. Noniin. Ihan tuolle se ei. Miten tonne pääsee? En mä ois halunnutkaan mennä sinne. Nyt ei sitten vaan kuolla. Mitäs siellä?
Jaa. Mulla on vähän kusetettu fiilis ihan rehellisessä. No, siellä on. Päästiin yli puolen kentän niinku. Me kuoltiin tommoseen. Ei tuolla ei oo mitään. Mitään. Ei sinne. Meillä on kohta enää pari elämää jäljellä. Tuolla on save pointti kuitenkin. Mut siinä näyttää olevan yksi tommonen louhos ennen sitä. Eikä varmaan hae noita, mutta pieni. Luulin, että pääsis helpommin. Ei tää ei olekaan ihan niin lastenleikki kuin joskus luuli. Tai joskus oli luomuluuloin varmaan 10 vuotta, että tää on älyttömän helppo peli. Tuolla toi on aina. Sen mä haluan. Voit sen heittää sinne? On se heitto. Okei, tossa on tommonen noppa. Se ei... Onko se jossain Donkey Kongissa pysty heittää sen toisen Donkey Kongin sinne mitään Kongin apinan? Ei ilmeisesti tässä. No sinne meni sitten sekin kaveri. Se heittomahdollisuus niin sanotusti. Terve, terve. Kyllä mä sinne tulis jos pääsisin. Näyttää olevan nyt pahat. Näyttää siltä, että mä yletys sinne. Ui. Ja tähän me oltiin viimeistä. Tässä pitää mennä sille kiitos. Sitten mennään. Missä me mentiin tänne? Sammakko! Sakusammakko! Sieltä lähti. Tää nyt niinku... No niin, sit mennään. Mitäs täällä on? No ei, sinne on aina. Lasta ei tehdä mitään muuta kuin hyppii. Mä en tiedä, mitä korkealle se hyppii ainakin. Pitääkö korkeammalle? Oi, mayday. No sinne meni kaveri. Nyt juostaan. Jolo! Niin, joudutaankohan me odottaa taas alusta? No joudutaanhan myö. Ei me yletetä siinä paskaa. Nyt aloitetaan sit alusta. Joku viisaampi kommentoi ja sit varmaan kertoo, että kuin tonne pitäis päästä, koska mulla ei oo ainuttakaan aavistusta. Kyllä se niinku siltä näyttää, että sinne pitäis olevinaan päästä. Tai totta kai sinne pitääkö se on semmonen tehty. Mut niinku... Oi! Näitä voi liikuttaa! Terve vaan teillekin. En ois halunnut aikaisemmin siitä. Laitetaan se tohon noin. Meinaan mä näin täällä tämmösen jutskan. Ahaa! No nyt me päästään tästä puolesta välistä. Monta elämää meillä on jäljellä? 3. Tähän menetään varmaan se yksi kohta, on 2 jäljellä. Tää on tiukat paikat. Siitä lähetään. Täältä saa se sammakon perhana. Otetaan se. No niin. Siitä lähetään. Tää on kova kaveri. Mä nyt ei osaa hyökätä mitenkään. Ne on pelottavia. No niin. Voidaan tää tappaa tommosen. Ja aivan varmasti painoi sitä hyppynappulaa. Mä käyn ostaa huomenna uuden ohjaimen. Ohjaimen takia mä hävin eikä minkään. Taidoissa ei oo vikaa. Ai. Tästä pitäisi tehdä maailmanmestaruuskisat. Näyttää oikeesti kukaan pro. Mä en oo varmaan kannatti sitä kaveri ottaa. Mä oon vaan kuollut tän kaan.
tehnyt sen? Ei me nyt kaveriin jätetä. Kato, se tappoi se. Aha, se tappaa noin niinku suoraan vaikka hyppää päinkin. Tappaako? No mä tiedän. Mennään eteenpäin. Kato! Siitä! No niin. Sitten on tää tynnyri. Täällä tekee varmaan jotain. Minnes mä mensin? Ja. Saatinko me kaikki? Saatiin. Menetettiinkö me meidän amppari? No ei. Yes! Oi, sit seuraava. Stop and Go Station nähtelevä kartan. Joo. Go. Ahaa! No on vaan tommosia hetkellisiä. Sit juostaa. Jolo! Ja. Terve. Se olisi varmaan pitänyt lamput laittaa kiinni siellä. Saatiin toinen kaveri kuitenkin. Sitten mennään. No, hypätään sinne. Jaa. Tommonen trolli. Ei siinä mitään, sit mennään taas alusta. Juostaa oikein. Enkä varmaan mene enää sinne hakee sitten vitu vitsi O-kirjaita. Se on trolli. Ja siinä oli tommonen seivikin vieressä. Niin. Oho. Pääseekö nyt takaisin? No ei tietenkään pääse. Ja. Oi, tästä näyttää olevan kiire. Musta tuntuu, että nää... Jos oli lähellä. Oi. Mä otan tän mukaan, se vaikuttaa siltä, että se pitää ottaa mukaan. Yes! Se olikin helppo. Nyt mennäänkin tän Mimmin luokse tänne näin. Hello guys. Got anything worth of saving? Yes. Ei me tonnekaan mennä. Mitäpäs ne nyt ollaan? Ei oo bossileveli vielä. Mitäkään tällä teki? Onko täällä jotain? Ei näytä olevan. Säilytään tämmönen. Näillä voi aina päästä johonkin salaleitteihin. Ei muuten mitään tietoa sit on täällä jotain salaria. Jos me ottaa noin tommonen. Aha. Oi. Mitäs me tonne saadaan niinku? Ei me sinne mennä. Sit juosta. Otetaan se messi. Tuolla tommonen. Ne oli ihan hyvä pona. Mitä ihmettä? En tiedä mitä tehtiin väärin, mutta ilmeisesti jotain. Meitä on oikeesti ihan kieli keskellä suuta täällä näin. Mitä siitä otetaan toinen japina messiin ja lähdetään juokseen. Tää pystyy pyöriin.
Tossa on selvästi jotain. No ei sitten siitä. Ups. Tuolla ylhäällä on jotain. Joo, no en mä tiedä miten sinne pääsee. Enkä kuole. Alkaa vähän lagaa tää peli selvästi. Loppuukaa mut kova levy kesken. Mä näin just pois niinku hirveästi tavaraa koneelta. Se juoksi tuolla. Meitä sai melkein kiinni. Yksi life jäljellä. This is my life. Noniin, tulihan sieltä jotain. Piti vaan hypätä kunnolla. Mitäs me päästään sinne? Pitääkö se niinku tiputtaa? Voi mennä tästä niinku tonne. No niin. Kato, vanha toveri. Saku Samma. Tää on tuntua. Hei. Hei. Tänne sieltä. Ei sit oteta sitä. Mä saan. Pystyykö tällä hyppiä päälle? Ei. Mä taisi toinen kaveri siellä. Siellä juoksi se kaveri. Mikä on tarkoitus tollakin kaverilla oli? Jaha. No saatiin me yksi life tossa kuitenkin. Meni heikosti. Nyt me ollaan ihan alus vielä. Vai ollaan me saatu seivis? Jaa, no sinne meni sekin. Ei sit haeta sitä sammakkoa. Jos sitä laittaa pyöriin, niin tappaa sitä kaikki edessä. Niin jos tekee näin. No. Se ainakaan... Viimeinen elämä. Ei ollaan me save-spotis kuitenkin. Tää nyt ei vaan mene ihan niinku elokuvissa, mutta ei se mitään. No niin, saatiin tää kaveri takas. Mutta aina mä en löytänyt vielä keinoa, kun me saadaan tällä kaverilla se mun yksi frendi sieltä takas. Jaa no. Näin me kai saadaan se. Siis pääseekään tulla jyräyksiä. Kato, siellä se on. Kato. Saisinko mä tuosta takas tossa hyppässä? Pääs! No tää on käärmeen metsästä. Tää on Afrikan Amazonia sitä yhtä lajia. Joo no. Hypätään uudestaan sen päälle. Siinä se nyt on tää. Tuohan johtaja tänne. Niin. Nyt ei kuolla. En ois halunnutkaan sitä sitten. Varmaan meet tonne trollipaikkaan. Kyllä. Kyllä. Mitäs tää kaveri kertoo? Betcha I won't get much further than this crafty crocodile corners is blah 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 blah. Okei, ollaan bossitasossa ilmeisesti, kun toi banaanikasa on tossa. Jaha! Oi, mitä noin? Jaa, nyt loppu muuten lifeit kesken. Miten tää toimii tää save-systeemi? Jos mä pitäis yhden tason alusta.
niinpä tietenkin. Tässä pitää sitten seivata joka välissä. Ollaan taas tässä näin. Ei mä olekaan tätä paljon vedetty. Minkä meitä on? Nyt me tietää kaikki salaiset ratkaisut tässä, niin ei voi olla kovin vaikea. Mennään Hornetti-hävittäjä. Kohta me ollaan varmaan siinä puolessa välissä. Sitten mä ajetaan sakusammakko sieltä ja tää on kuin yksi kuulin luikaus. Noniin! Terve! Pystytään me hyppää tuon. No pystytään. Oho! Perhana! Moro vaan teillekin. Oi. Nyt ei oo sitä yhtä kaveria auttamassa. Eikä nyt kuolla. Yes. Kyllä. Eikä mennä muuten seivaamaan, jolo. No niin, nythän tää sujuu paremmin. Sinne vaan sun nokan kimppuun. Ei se pärjää mitenkään. Onneksi tulee toiselle puolelle. No niin. Jolo. Kyllä. Ja sieltä tulee syvä banaani vielä kylkeen. Paljon me ollaan tallennettu tätä jo? No on tää 37 minuuttia. Ei muuta kuin... Kohta me ollaan tää peli päästy läpi jo. Ei mitään, tästä vaan vetelee sitten. Sitten kun päästään seuraavaan tallennuspisteeseen, niin jatketaan nyt huomenna. Siinä voi tosi kestää pieni tovi, mutta ei meillä ole kuin aikaa. Missä täällä on save pointti? Vai yrität me mennä sen hyvään mestaan save? Ja täällä on muuten tämmönen. Ja se lähti sitten karkuun. Tätä pystyy pyörittämään. Nää banaanit näyttää, että ylös. No mitä tällä teki? No. Eli K pitää saada aika. Sitten O. Sitten N. Kyllä! Se oli siinä. Ai semmosen sai siinä. Kato kun se on iloinen. Kerrankin meitsi osas tehdä jotain tässä pelissä. No, sinne meni sekin. Eikös me kuoltu viimeksi niin aika lähelle tätä mestaa? Nyt taisi olla tässä jossain. Ui. No semmonen. Mä en kyllä ymmärrä miten jotkut pystyy pelaamaan näitä Nintendo-pelejä yhtään kauempaa. Tuntuu vaan, että halus alkoholistiksi muuttua koko ajan. Tätä mä just tarkoitan. Heittäet on.
kiveksensä sieltä. Entäs mä niinku nyt kuolen? Joudumme vetää taas sen bossi uudestaan, se on ihan hirveä taso. Ihan mielenkiinnostavaa tietää. Mä joutuis tässä oikeesti alkaa niinku farmaamaan lisää elämiä noita banaaneita. Kun ei pärjää muuta. Ohoja. Tästä me selvittiin viime kun me kuoltiin aika lailla tän jälkeen. Tästä tuli tää. No niin. Moro moro. Lähti ottaa panskuja. Kiva. Mitä me nyt tarvitaankin. Oi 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 oi. Se mitään. Jaa. No niin, päästiin puoleen väliin. Hieno homma. Ei mennytkään kovin kauan ja hyvä kun se tultiin puoleen tohon viereen, niin... No elkut näyttää loppuvan kesken tässä pikkuhiljaa. Perkele vasta näitten jälkeen. Miksi näitä pitää heilua? Herran jumala. Tää yksi koukukseen heittää. Olisiko tästä taas tämmönen salari? Vähän semmonen fiilis. Ei oo. Ei kun se on noit vastaan varmaan tehty. Meinaan nää on ihan täysin kusipäitä. Joo. Tossa on tommonen taas. Se pitää tappaa, niin sit saa varmaan jotain kivaa. Noniin. Eikös tässä ollut? No ei sitten oo semmoista. Mihin tää pitää tunkea? No siitä ei oo vielä mitään käsitystä. Kiva kun sieltä löytyy semmonen boksi. Oi oi. Mayday, mayday. Oi oi oi. Oh, kyllä. Sieltä päästiin. Mikä ei oo noin kiva fiilis kun pääset tonne finish line. Hei, mä näin ton. Miten tonne pääsee? Hei! Hei! Siellä on semmonen trolli. Pitäis hyppää niinku tänne päälle. No ei se hyödyttänyt mitään. Mites toi lintu? No yritys oli täys 10. Siitä ei voi kieltää. Käy tulla taas näissä. Perhana. Nyt on pakko ottaa mutta kaikki nää kirjaimet sun muut kun alkaa elämät loppuu kesken ja muuten joudutaan varmaan kauas. Niin mä olettaisin. Vaikka pelataan emulaatorilla, niin varmaan käytän niitä save stateja. Siis niitä huijausjuttuja. No niin, terve toveri. No se meni muuten vähän tuurilla. Tajusin just, että tossa olisi voinut käydä kalpati. Enkä mene tonne trolliin. Meillä olisi varmaan jotain. Toiselta sinne voi kuolla. Ei tänään.
On semmonen. Ui. Jos siellä on joku tämmönen judu, niin siellä on viimeinen elämä. En tiedä mitä tää tulee menee. Miksi se nyt ruvetaan varastaa? Niin kolmaskin Donkey Kongi mahtuis ihan hyvin tähän retkelle mukaan. Siinä voi liikkuu vielä. Onko tässä niinku... Ei saa tarpeeksi. Okei, ne pitää mut tulee ylhäältä päin. Anna kyö tänne. Anna pikku kyö tänne. Ei se riittänyt mihinkään. Oiskohan mulla tarpeeksi? No, en tiedä, päästiin exittiin. Olisiko tää save pointti? Mikä tää on? Onks tää se kaveri, kuka vetää mut sillä Aeroflotilla johonkin? Terve! Vanha kuomaseni. Mennään kyllä Kongo-jungleen nyt. Tässä on aika hyvä musiikki. Mennään tänne. No niin, päästiin seivaan. Seivasinko mä? How would you like quick spin in my save pearl? Sinne vaan. Näin kai tässä muuta. Jäädään tähän näin. En mä tiedä, kertokaa kommenteissa, olisi tää hyvä vai huono, olisi äänitasot huonoa, hyvää, bla bla bla. Jos ne on hyviä, niin kai mä voin näitä jatkaakin. Vähän kolaa suuja. Kohta voikin mennä nukkumaan, kello näyttää jo 9. Pitääkö tää seivata tälleenkin? Ei muuta kuin kiitos katselusta ja näin.